screening tests, tämä screening test juttu, mitä tämä screening tarkoittaa, niin se tulee tuolta Grey Googlelta. Screening voitaisiin tietysti suomentaa suoraan, että seulonta. Ja Suomessa tehdään tämmöisiä seulontatestejä oikeastaan, niin kun, että katsotaan, että seulotaan ihmiset, jotka on epäterveitä, niin voidaan sitten puuttua asiaan. Niin sen takia mä käytän tuosta screening, enkä sitä seulontaa, koska tämä on paljon enemmän kuin pelkästään se, että seulotaan niitä, jotka tarvitsee apua, vaan tämä on enemmänkin testi, näkökulma, miten terveyden kautta parannetaan suorituskykyä. Eli paitsi ehkäistään revähtymiä tietysti, mutta näillä samalla jutuilla löydetään sitä kehosta niitä heikkoja lenkkejä, joita parantamalla voidaan saman tien parantaa suorituskykyä. Ja miten tämä homma on lähtenyt käyntiin, niin tässä on oikeastaan kolme juttua. Mun oma tausta, mä oon loukkaantunut jo suht nuorena jääkiekossa kerran ja lentopallossa yhden kerran ja muuta tämmöisiä. Ne ei oikeastaan suoranaisesti vieny mua mihinkään, mutta mä oon huomannut, että itse asiassa tuossa 10 vuotta niiden jälkeen, niin niitä on ollut pakko ottaa huomioon niitäkin loukkaantumisia. Ne on alkanut vaivaamaan, ellei niitä hoideta. Mutta itse asiassa sitten semmoinen 17-27-vuotiaaksi mun harjoittelu oli semmoista, mikä täällä on yksi negatiivinen esimerkki, eli liikaa voimaharjoittelu suhteessa tukeen ja liikkuvuuteen, joka johti siihen, että 2 nikamaa meni paikaltansa yhdestä maastavirrassa, ja siinä oli pakko ruveta jo itse niin kuin huolehtiin liikkuvuudesta ja tuesta, että pystyi yleensäkin olemaan ja terveen. Toinen loukkaantuminen oli päävääntyminen, pieni hermopinne, josta tuli sitten myös, että jäätyi etsiä aika pitkälti, että mikä niin kuin on vialla, että miten päästään tästä eteenpäin. Ja sitä kautta löytyi myös sitten oikeastaan mulle tämä koko paskia maailma, eli lihastoimintaketju maailma. Toinen tärkeä juttu, että mä oon ollut itse aina kiinnostunut urheilusta ja halunnut omaa suorituskykyä parantaa. Ja sitten mä oon halunnut mun personal training asiakkaille, ihan perusasiakkaille, jotka tulee aloittamaan liikuntaa, niin mä haluan tehdä niille yhtä hyviä ohjelmia kuin urheilijoille. Mutta ei tietenkään samoja ohjelmia, koska se johtaisi vaan ylirasitustilaa, ylikuntoa ja mahdollisesti pahempiin revähtymisiin. Mutta olen kiinnostunut, että miten voisi niinku oikeasti tehdä semmoisia personoitu ohjelmaa, että saataisiin parhaita mahdollisia tuloksia. Ja kolmanneksi tuli pikkusen yllätyksenäkin ehkä, kun mä törmäsin tähän Grey Googleen, joka oikeastaan kiteytti mulle sen, että miten tämä homma niinku tehdään. Mä lisäsin siihen itse omat kokemukset niinku perusasiakkaiden valmentamisesta ja sitten Thomas Myersin ajatukset paskia linjoista, ja näin syntyi tämä meidän Anatomic Functional Training Screening Tests, hieno nimi, mutta siis käytännössä tämmöinen kombinaatio näitä testejä. Ja se mitä tapahtui, mä olin vetämässä koulutusta, missä oli muun muassa 2 ammattikamppailijaa, ammattivapauttelija Joni Salovaara, ammattinyrkkeilijä Niklas Räsänen, niin ne sanoi, että hei, nämä on hyviä juttuja. Eli itse asiassa tämä sama homma toimii niin kuin ollaan sitten millä tahansa kohtaa, koska nyt on kyse kehosta. Eli on ihan aloittelija tai on sitten niin kuin ammattiurheilija, niin samat periaatteet pätee. Ja se, miten Grey Google, joka on tällä hetkellä ehkä kysytyin fysiikkavalmentaja NHL, NBA ja NFL, niin se on tehnyt tämmöisen pyramidivertauksen. Mä oon pikkusen muokannut tätä, että tämä ei ole ammattiurheilijalle pelkästään, vaan tavallisille ihmisille. Niin se pointti on se, että meidän niin kuin tämä toiminta- ja suorituskyky koostuu 3 osiosta, ja pyramidin alaosa on funktionaalinen liikkuvuus, tuki ja aerobinen kestävyys. Ja tämä funktionaalinen tarkoittaa siis sitä, että tietysti voimanostaja ja palettitanssija vaatii hyvin erilaisen liikkuvuuden. Lajit on niin erilaisia, että molempien ei tarvitse päästä spagaattiin. Ei voimanostajalle suoraan sitä hyötyä siitä, että pääsee spagaattiin, vaan sitä liikkuvuutta pitää olla sen verran, kun se oma tavoite vaatii. Eli on se sitten istumatyöntekijä, varastotyöntekijä, urheilija, harrastaja, niin liikkuvuudet sekataan sen mukaan, että on mahdollisuus tehdä terveesti ne jutut, mitä itse täytyy tehdä. Tuki samalla lailla. Istumatyö on aika rankkaa itse asiassa, se vaatii paljon tukea ja siinä pitää hoitaa sitten liikkuvuudet, ettei se kasaa. Mutta taas sitten joku amerikkalaisen jalkapallon linebackeri tai muut, niin vaatii ehkä pikkusen enemmän tukea vielä. Mutta periaatteessa taas mietitään, mikä on se tärkeä tai riittävä taso, millä se tarvitaan ja mihin paikkaan, mihin lihaksiin, mihin asentoihin. Ja sitten aerobinen kestävyys, mä laitan tänne pyramidin alaosaan, eli kyky tuottaa energiaa aerobisesti ilman, että täytyy puuskuttaa, eli pystyy jotain juttuja tekemään ilman, että heti tuotetaan maitolappua. Eli siinä on pohjat. Sitten meillä on funktionaalinen voima ja kestävyys. Eli sitten mennään vasta siinä oikeaan treeniin, eli puhutaan
suorituskyvystä, paljon pystyy tuottamaan voimaa, siis hyppäämään, nostamaan tai millä tahansa tavalla, ja kestävyys, mikä on se maksimaalinen hapenottokyky. Ja yleensä kun testataan ihmisiä, niin testataan aina pelkästään tätä voimaa, kestävyyttä, näitä suorituskykyjä. Ja se ei oikeastaan kerro mitään siitä, että mikä on se niin kuin terveyden tila, mikä on se potentiaali, paljon pystytään terveesti tuottamaan voimaa, kestävyyttä. Joskus testeissä voidaan rikkoa itseänsä. Ja sitten täällä on laji, eli funktionaaliset taidot, mikä voi tietysti olla urheilijalla erityisesti, se on pointti. Mä en itse mene tonne, koska en ole lajivalmentaja, olen fysiikkavalmentaja. Mutta sitten taas, jos on mulla persoonallinen asiakkaita, jotka harrastaa tennistä tai lentopalloa kerran viikossa tai mitä tahansa, niin tietysti mä ajattelen sitä lajiakin pikkusen, että mikä on funktionaalinen voima hänelle, paitsi esimerkiksi työn lisäksi, niin myös harrastuksen lisäksi. Eli rakentaa niitä ohjelmia sen mukaan. Mutta tärkeänä pointtina tässä on sitten se, että suuri osa urheilijoista kuukki testaa, menee sitten vaikka NHL, sitten Crosbyä tai muuta testaamaan ja tekee nämä jutut. Ja suuri osa, mihin mä itse olen kuulunut, varsinkin sen koko nuoruus ja nuoren aikuisuuteni, niin on siihen, että mulla tämä liikkuvuus ja tuki, tämä beissi täällä, on pienempi kuin se mun voima ja kestävyys. Eli voimaa ja kestävyyttä pirusti, mutta tukee liikkuvuutta ei niinkään paljon. Niin tämä johtaa siihen, että kun esimerkiksi mä menin maasta, pitkä tarina, mutta jostain syystä tyhmyydessä, niin menin vetämään 200 kiloa ilman vyötä, niin mun tuki ei liittänyt siihen. Mulla ei ollut vyötä, millä mä olen aina vetänyt, niin ei mun omat tukilihakset riittänyt, kun mun voima oli 200 kiloa, mutta tukilihakset oli jossain 150 kilon kiemuroissa, niin totta kai, siinähän se selkä meni. Eli se on vaarallista, että ihmisillä on enemmän voimaa kuin tukea. Ja tietysti taidot on sitten tuolla omanansa. Tämä on se suurin ongelma, ja tämä tulee myös ihan perusasiakkailla, että kun mennään bodypumppiin, spinningiin, kuntosalille ja lämmitellään pikkusen siinä ja sitten venytellään kotona, niin se saattaakin mennä tähän. Urheilijat, kun hoidetaan tämä pyramidi tähän kuntoon, niin pystyy turvallisesti tekemään rankkoja voimatreenejä, rankkoja kestävyystreenejä, eikä tarvitse pelätä revähdyksiä, koska täällä on reserviä, ja niin se pitäisi olla. Viimeinen pyramidi. Periaatteessa menee enemmän sitten niin kuin lajijuttuihin, mutta lyhyesti se pointti on se, että tämä tuki ja liikkuvuus ja voima ja kestävyys voi olla tasapainossa, mutta sitten taitoa on mahdottoman paljon. Yksi esimerkki, mä en tiedä enää miten tämä nykyään menee, mutta ainakin tuossa useampia vuosia sitten, kun pelailin jääkiekkoa ja sitten vähän salibändiä siinä sivussa, niin monet siellä salibändikentällä niin pysty tekemään ilma VV ja se pallo hyöri ja pyöri, oli uskomaton taito. Mutta sitten taas, kun me ei oltu siellä ihan ammattilaisissa, mutta siis kumminkin A-juniorit tässä tasolla ja tuolla päin, niin se voima oli sen verran heikko, että niitä esimerkiksi juoksuvoima oli, mä pystyin melkein takaperin juokseen yhtä lujaa kuin ne pienemmät kaverit juoksivat etuperin, mulla oli kyykky lähemmäs 200. Ja voi nopeusharjoittelu siihen päälle, niin sillä pystyy sillä voimalla kompensoimaan paljon. Eli jos se pyramidi on näin päin, niin kaveri, joka on huomattava taitava, jos se kehittäisi voimaansa, tietysti pitää ensin kehittää tämä reservi siihen, niin siitä tulisi kokonaisuutena paljon parempi yksilö. Mutta nyt lähtökohtaisesti tänne niin kuin, perusasiakkaiden maailmaan ja fysiikkavalmentajien maailmaan, niin se tärkein pointti olisi se, että meidän pitäisi täältä päästä tänne. Eli meidän pitää pystyä testaamaan, että onko reserviä ja löytämään täältä niitä juttuja, joita täytyy kehittää, ettei sitten käy niitä onnettomuuksia. Ja sitä tämä screening-test-koulutus on. Eli me käydään läpi testejä, joilla etsitään juttuja ja sitten saa suoraan merkattua, että okei, tämä taso, liike on tällä tasolla, tämä tällä tasolla. Ja sitten niitä välineitä, että mitä me lähdetään sitten tekemään, mitä ketjua aktivoimaan, mitä ketjua avaamaan, mitä kohtaa jostain ketjusta avaamaan tai mitä aktivoimaan. Ja näitä me haetaan täältä. Jos sä haluat lähteä tämän tyyppiseen valmennussysteemiin, syventää tietoa siihen, niin tuu mukaan tähän koulutukseen. Tämä on tehty just sulle.